saa tämä teatteri olla kun näet huomenna pääsen. Saan valmiiksi nämä viimeistelyt. Mitä mä nyt saa olla rauhassa ja sitten avaajaisiin tulemme, niin kun tähän sattaa tätä uutta lunta päälle, niin tämähän pitää nämä, ainakin nämä lattiat kolata tai lingolla ihan puhtaaksi. Tänne ihmisten on hyvä tulla, niin sitten laittelemme ne taljat istuimeksi ja tuolle, niin teatteri on sitä myöten valmis palvelemaan katsojia festivaalivieraita. Kiinnostavia elokuvia on. Ehkä eniten nyt tässä festivaalihommassa kiinnostaa kuin Mari Poinen konsertti. Sehän olisi hyvä aika pitää täälläkin. Vietuin kaukoja minä ja luonto-ohjaaja linjalta. Ja kyllä tuolta työssä oppijoita oli sitten tuota myöskin tuota pääkoululta tuota kovien materiaalien linjalta oli myöskin oppilaita. Kehittynyt siitä alkuperäistä, tai sanotaan kehittynyt siihen suuntaan, että tämä on yksinkertaisempi rakentaa nykyään. Kun tätä joskus alkuaikoina tehtiin parikin viikkoa, niin nythän tämä valmistuu nämä seinät ja tämä katsimo. Ja tämä, miskä tämä nyt sanoo, screeniksi vai whiteiksi. Nykyään se tulee neljässä päivässä jo. Rutiinihan tässä nyt näyttelee jo aika vahvaa roolia. No perissä koneita tarvitsee olla tuota raktori, kaivinkone ja, no nyt, ja kuorma-auto. Se on Lehtola Jari aikaa, kun Lehtola Jarilla oli raktori ja peräkärry, iso kärry, niin Jarihan se toi tämän lumen tänne tuolta pitkin kylään. Mutta nyt oli tuolta Ivarosta Juka ja Karin kuljetus. Sieltä oli kaikki konne samasta paikasta. Saadaan tietenkin hyväksi avuksi, kun lumi on pakkaantunut kovaksi. Sillä helpompi on työskennellä. Nämä tämmöiset pikku lumivestushommat, nämä on vielä ihan tästä käsityötä. Puuko minä olen nähnyt, se on tässä paras työ. Lähtee tämä lumitäyttöinen teko siitä, että se muotti laitetaan kassaan. Sitten se, montako kuutiota se on. No tästä seinästä voi vähän päätellä, että tuossa nyt on kaksi muottia ollut tässä katsomaan päätöseensä seinässä. Lähdetään liikkeelle tuolta jostakin kulmasta ja se täytetään sitten sillä kaivinkoneella. Ja siinä hyväksi aluksi nämä on nämä lumen polkijat, niin sanotut, jotka polkevat sen lumen tiiviksi, eli ihan ihmistyövoimalla. Sitten se muotin toinen pääty avataan. Siellä on semmoiset liukukiskot siellä muotin alla. Ja otetaan nämä välitapit sitä irti, metallitapit, ja sitten se ihmisvoimalla kuljetetaan eteenpäin tuossa. Heti kompaa, kun tämä yö yli jää, jähmettyy tämä lumi, niin siihen voi autolla ajaa, niin silloin se auto keula kärsii enemmän kuin se. Mutta se pitää mielikuvitusta käyttää aina tämmöksi. Eihän nämä riekotkaan joka vuosi samanlaisia ole. Tässä se tulee jokaisesta lumipaksusta omanlaisessa riekot. Tässä nyt se aika paljon alkuperäiskansan perinnettä pidetään yllä tämän festivaalin myötä ja toki myöskin nykyaikaan, mutta minusta tämä paikka on näille festivaaleille, tämä on juuri se oikea. En osaisi mihinkään muualle näitä kuvita. Kyllähän ne, mä kertoo nyt tässä viime vuoden lopussa. Mä
apurahasi vai mikä palkinto 15 000 euroa, niin kyllähän se kertoo jotakin, että tämä asia se aihe, tämä festivaali. Ja olen ihan samaa mieltä. Tämä tavallaan katkaisee tämän kaamosajan tässä. Tästä alkaa niin kuin kevät etenemään tästä festivaalista.